Moi! Mun nimi on Tuukka Temonen ja tää videosarja kertoo independent-elokuvan tekemisestä ja silleen, miten me tehdään meidän leffoja. Elokuvahan pystyy tekemään monella tapaa ja pitää aina muistaa se, että elokuvan tekemiseen ei ole yhtä ja ainoa oikeaa tapaa tehdä. Jokainen löytää sen oman tyylinsä elokuvan kerrontaan ja tekemiseen sitten tekemisen kautta. Mutta myöskin on olemassa hyviä oppikirjoja ja tietenkin koulutusta, mikä kertoo myöskin elokuvan tekemisestä ja siitä, mikä on hyvä tapa tehdä leffaa. Vaikka siis elokuvaa pystyy tekemään monella tapaa, niin pitää aina muistaa se, että on joitakin lainalaisuuksia, mitkä kannattaa opetella, mitkä liittyy siihen tuotantoon ja elokuvan tekemiseen. Ja ne on todettu tässä 100 vuoden aikana aika hyviksi käytännöiksi. Ja jos niitä lähtee rikkomaan, niin niitä voi totta kai rikkoa, mutta pitää olla tosi varma siitä, että menee oikeaan ja parempaan suuntaan. Joka tapauksessa siis elokuviahan voi tehdä monella tapaa ja tämä seuraava sarja kertoo just siis siitä, miten me tehdään leffoja ja mikä me ollaan todettu hyväksi. Myös mä tiedostan sen, että tämä ei ole välttämättä kaikkein parhain ja optimaalisin ja oikein tapa tehdä, mutta niin kuin kaikki elokuvan tekijät, niin se meidän taito ja elokuvailmaisu sitten kehittyy sen tekemisen myötä. Mutta sitten virheistä oppii ja sitten seuraavassa elokuvassa niin tietenkin pyritään paikkaamaan niitä asioita, mitä ei ehkä olla silloin osattu tai ymmärretty tai tiedetty. Ja kannattaa aina muistaa se, että sitä semmoista niin kuin parhainta tapaa elokuvan tekemiseen ei tietenkään ole. Siis tämä videosarja sisältää 4 videoa tällä hetkellä, jotka kertoo meidän tulevan elokuvan Pohjolan satoa teosta. Ja siitä, miten me ollaan ratkaistu niitä ongelmia, mitä tuohon leffaan liittyy. Jos et ole nähnyt leffaa, niin valitettavasti tämä videosarja sisältää merkittävästi spoilereita, koska sitten kuitenkin koetaan kertoa siitä, miten meidän toi leffa on tehty. Ja sitä ei pysty kertomaan niin, ettei menisi juonen yksityiskohtiin. Sitten mä haluan sanoa muutama sana itsestäni. Eli mä oon ihan siis puhdasverinen independent-leffojen tekijä. Mä oon koko lapsuuteni ihaillut siis TV:tä ja elokuvia ja mun esikuvat on ollut just E.T. ja Tartsan ja Ritariässä ja Ihmemies ja kaikki vaan mitä TV:stä tuli ja mitä niin kuin pystyi VHS-nauhoilla saamaan. Mä ammensin kaiken elokuvista silloin. Ja sit mun koulutusura elokuvan alalta on siis jäänyt nollaksi käytännössä katsoen, eli mä oon ihan puhtaasti tämmönen itse oppinut elokuvan tekijä. Ja kaikki se, mitä mä teen elokuvasta tai kerron teille, niin eihän se missään nimessä kestä akateemista tarkastelua, enkä sitä koskaan tule väittämäänkään, että osaisin. Tämä on vaan se näkemys, miten me tehdään leffoja, joten mä oon ihan valmis ottamaan kritiikin ja opponoinnin vastaan. Ja mun mielestä elokuvan teosta pitäisikin pystyä opponoimaan tekijöiden kanssa, että onko toi juonen kulku tai toi rakenne hyvä, tai se, miten sitä elokuvaa siellä kuvaustilanteessa tehdään, että onko siinä niin kuin mahdollisuuksia parantaa sitä omaa työtä ja sen työryhmän tekemistä ja ennen kaikkea parantamaan sitä elokuvan lopputulosta, koska sit se on kuitenkin tekijöidensä summa, jotka on siellä kuvauspaikalla ja niiden ihmisten summa, jotka osallistuu sen elokuvan tekemiseen ja he tekevät niistä elokuvista hyviä tai vähemmän hyviä. Haluankin korostaa sitä, että ei ole oikeaa eikä väärää tapaa tehdä elokuvia ja on vain oikeastaan elokuvan tekijöiden näköisiä elokuvia. Mennään siis ensimmäiseen videon niin kuin varsinaiseen aiheeseen, eli käsikirjoitukseen. Jos elokuvassa ei ole käsikirjoitusta, niin silloin ei luonnollisesti ole mitään muutakaan vaihetta. Eli käsikirjoitus on semmoinen osuus, mikä pitää aivan ensimmäisenä olla siinä elokuvassa. Me voi olla totta kai tahtotiloja ja ajatuksia, ideoita tulevasta leffasta ja me voidaan vähän jopa viedäkin eteenpäin niitä elokuvia ilman sitä käsikirjoitusta, mutta se käsikirjoitus on kuitenkin kaikkein tärkein työkalu. Pohjolan sadon elokuva on syntynyt aika lailla tasan 2 vuotta sitten. Me ollaan oltu kesälomamatkalla ja mä päätin silloin, että kun mä oon poissa Suomesta ja kaikesta siitä arjesta, että mulla on pakosti joka aamu se niin kuin tunti 2 aikaa miettiä sitä leffaa ja tehdä jonkunnäköinen runko. Ja mulla käsikirjoitusprosessi lähtee ekana siitä kokonaisuuden hahmottamisesta. Ja mä teen sen ihan puhtaasti postitlapuille. Lähdetään siitä, että meillä on alku. Ja sitten siihen tulee postitlappu,
joka kertoo, että mitä siinä alussa tapahtuu. Sitten sen jälkeen niitä postilappuja tietenkin tulee monta, aina tuonne loppuun asti, joka tietenkin on sitten elokuvan loppu. Ja kaikki tuossa välillä niin syntyy sitten aika lailla niin kuin mielikuvituksesta sen kirjoituksen yhteydessä. Jos mennään vaikka aika, jonka saan elokuvaan, niin siinä on tehty ihan samalla lailla postitlaput, jotka on tietenkin, koska puhutaan todenmukaisesta elokuvasta, niin silloin sinne tulee itse kirjoitettua niitä pääkohtia. Esimerkiksi Jaanan tarinassa niin oli ihan selkeät, että meidän pitää alussa näyttää se, mitä Jaana on ja mitä hän menettää tämän onnettomuuden jälkeen, koska me tiedetään, että siellä tulee varmasti se onnettomuus. Ja Aijasen kohdalla se onnettomuus tapahtuu suurin piirtein tässä kohtaa. Ja sitten meillä oli semmoisia pääkohtia, että me tiedetään, että lopussa meidän tarina päättyy siihen, että Jaana on olympialaisissa ja Marko, hänen miehensä, poikaystävänsä, on vankilassa ja hänellä on uusi mies. Eli meillä oli ne niin kuin peruselementit olemassa, joten tuommoista todenpohjaisuuteen pohjautuvaa elokuvaa on huomattavasti helpompi kertoa, koska siellä on ne avainkohdat kuitenkin kirjoitettu sen elätyn elämän kautta. Käsikirjoittamisessa aika paljon puhutaan siitä Aristoteleen runousopista. Ja mäkin olen sen lukenut ja se on yllättävän hyvä teos. Ajatellen sitä, että se on kuitenkin kirjoitettu todella kauan aikaa sitten. Mutta siellä on kuitenkin se kolmijaollinen tarinan kerronta, johon valtaosa elokuvista sitten kuitenkin pohjautuu. Sitähän pystyy niinku muokkaamaan monella tapaa, että niitä voi ollakin 8 tai 10 tai 12. Mutta jotenkin se kolmijaollinen on mun mielestä aika selkeä ja hyvä. Ja nehän menee siis näytöksinä. Eli ensimmäinen näytös. Pohjolan sadossa. Niin kuten kaikissa muissakin elokuvissa, niin se ensimmäisen näytöksen pitää antaa se semmoinen lupaus siitä elokuvan sisällöstä. Ensimmäisessä näytöksessä pitäisi esitellä kaikki keskeiset henkilöt, jotka jotenkin liittyy sen elokuvan loppuun. Ja tässä elokuvassa tietenkin on Ville, joka on pääosissa, ja me seurataan Villen tarinaa, koska Villellä on taloushuolia. Ukki, isoisä, on taannut lainan tämmöiseen sijoitusfirmaan tai startup-firmaan, ja startuppi kyykkää ja nämä velat tulee maksettavaksi. Eli ensimmäisessä näytöksessä meillä on ongelma, joka esitellään, ja sitten meidän ensimmäinen näytös loppujen lopuksi päättyy semmoiseen tilanteeseen, että toi Ville saa kerrottua tämän tilanteen, mutta me ei olla ihan varmoja. Meillä on tarjoutu ratkaisu, joka tässä tapauksessa on huumeiden kasvattaminen pienmuotoisesti, niin on tarjoutu katsojalle, ja mun mielestä vasta sitten meidän toinen näytös alkaa siitä, kun Villen ehdotukseen Ukki Erkki ja isä Matti sitten suostuu. Ensimmäisen näytöksen kesto, siitä paljon puhutaan, niin mun mielestä hyvä ensimmäisen näytöksen kesto on ehkä semmoinen 10-15 minuuttia, ja sitten pitäisi olla tosi nopea. Eli ensimmäisessä näytöksessä ajatus on se, että siitä se pitäisi imasta mukaan tuohon leffaan. Ja mä en ole, ehkä Pohjolan sadon toi ihan alku, ensimmäiset kohtaukset ei ollut niin, ne ei ehkä onnistunut niin hyvin, miten olisi toivonut. Osittain just niin kuin koronarajoitusten takia me ei saatu isoa avustajaporukkaa meidän avauskohtaukseen. Jos siellä olisi ollut siis 50 ihmistä tai jopa 100 ihmistä, niin se aloituskohtaus olisi ollut tosi upea ja hyvä. Mutta se ei vaan onnistunut. Mutta siinä kuitenkin alussa esitellään, hyvin alkuvaiheessa esitellään siis päähenkilöt ja mikä on sen elokuvan premissi tai lupaus. Ja se lupaus, sit kun me mennään tuohon kolmanteen näytökseen, niin se pitää jotenkin lunastaa se, mitä siinä ensimmäisessä näytöksessä on sanottu. Eli siinä ensimmäisessä näytöksessä olevat asiat yleensä palaa tuolla kolmannessa näytöksessä. Kutakuinkin. Siis ensimmäinen näytös, jos puhutaan näytösrakenteesta, 10-15 min. Sen pitää olla nopea. Muistetaan, että se on nopea. Nopea,
Ja sitten se tietenkin esittelee hahmot ja sen, mitä elokuva käsittelee ja sen lupauksen, mikä lopussa ratkeaa. Sitten meille tulee toinen näytös. Toinen näytös on luonnollisesti sitten tämän ensimmäisen lupauksen käsittelyä. Eli siinä toisessa näytöksessä se juoni syvenee ja aletaan selvittämään sitä ratkaisua. Jos se olisi ensimmäisessä näytöksessä, just puhutaan niin kuin seikkailun kutsusta, niin sitten tuossa tokassa näytöksessä seikkailu alkaa. Se lähtee niin kuin, tokan näytös kannattaa olla niin kuin hyvin tämmöinen eteenpäin menevää ja siinä pitää olla vauhtia ja onnistumisia pitää tulla niille päähenkilöille ja asiat tapahtuu ja rullaa eteenpäin, tapahtuu paljon kaikkea. Ja toinen näytös voi kestoltaan olla, siis nykyisinhän ne on aika pitkiä ja voi olla myös 3 tunnin elokuvissa jopa niin kuin 1,5 tunnin mittaisiakin toi elokuvan keskiosa. Mun mielestä semmoinen 50 minuuttia viiva tunti 15 on se ehkä niin kuin optimaalisin ja se on oikeastaan sen perusjuonen seuraamista. On tärkeää muistaa, että siinä toisessa näytöksessä pitää olla nousuja ja laskuja ja nopeutta ja katsojaa pitää aina herätellä sit tasaisin väliajoin jollain toiminnallisilla osuuksilla. Ja ennen kuin me tullaan tänne 3. näytökseen, niin tämän toisen näytöksen lopussa pitää tapahtua semmoinen käänne tänne jonnekin todella pohjalle. Ja katsojalle pitää syntyä semmoinen mielikuva, että tästä tilanteesta on niin kuin mahdotonta selvitä. Ja kun me ollaan mahdottomassa se tilanteessa, mistä ei voi oikein selvitä, niin meidän pitää olla kuitenkin sitten tuohon 3. näytökseen, johon siirrytään nyt. Joku ratkaisu, joka tarjoaa aika nopean ja helpon tien sitten siihen loppu. Toiminta-elokuvissa on lopputaistelu tai se on joku kliimaksi tai joku seikkailun huippukohta. Meidän tapauksessa se on tietenkin sato kypsyy. Meillä on ongelma siinä, että ei ole välttämättä sitä ostajaa. Meillä tapahtuu sellainen käänne, että ne ostajat, jotka siellä oli alun perin, niin ne kaikkoa, eli pitää löytää joku toinen, koska premissi, mikä siinä alussa on se, että pitää saada velat maksettua, niin tuossa puolen välin jälkeen tapahtuukin semmoinen käänne, että ei olla ihan varmoja, että saadaanko ne velat maksettua. Sitten tuohon loppunäytökseen tietenkin kekseliäät päähenkilöt ja sivuhenkilöt pystyy ratkaisemaan sen, että mistä sitten se loppu saadaan ja mistä se loppurutistus tulee ja että saadaan se ensimmäisen näytöksen lupaus toteutettua sitten tuolla lopussa. Ja sitten me se selvitetäänkin aika nopeasti. Meidän kliimaksi on tietenkin, se on vähän käänteitä ja jännitystä siitä sadon korjaamisesta, joka pitää olla siellä, jotta katsojalle syntyy niin kuin päävihollisen ja näiden sankareiden yhteenotto. Meillä se on siis Laitinen, että myöskin ulkopuoliset EU-tarkastajat, jotka samaan aikaan yrittää jotenkin saada nämä kiikkiin, nämä meidän päähenkilöt. Ja tässä tapauksessa, koska ne viljelee huumetta, niin kumpikaan näistä ei tietenkään tiedä, että ne on huumeita, eli on vielä mahdollisuus tämmöiseen tuplarangaistukseen. Eli ollaan tehty väärin jo aikaisemmin, ja nyt voidaan jäädä niistä kiinni, plus voidaan saada vielä isompi rangaistus. Mutta kuten siis suurin osa elokuvista, niin elokuvathan tietenkin päättyy onnellisesti päähenkilöiden kannalta, kuten tämäkin. Niin sitten meillä tietenkin Ville, Erkki ja Matti niin selviää omista veloistaan. Tämä viimeinen näytös on kutakuinkin semmoinen 10-20 min. Ja meillä on semmoinen hankaluus tuossa lopussa, mikä on just semmoinen käsikirjoituksellinen ongelma, että meillä on aika paljon sivuhenkilöitä. Tuossa tarinassa on todella, todella paljon henkilöitä. Ja ne on kaikki kutakuinkin esitelty tuossa ensimmäisessä näytöksessä. Ja sitten nämä yllättävät vierailijat tulee sitten toisessa näytöksessä. Ja jos elokuvaan tuodaan hahmoja, niin pitää olla, puhutaan just niin kuin henkilöhahmon kehityksestä ja sen henkilöhahmon kaaresta, niin jokaisella hahmolla pitää olla joku syy olla siinä elokuvassa. Eli ne tuo sille päätarinalle jonkun näkökulman. Ja tässä tapauksessa niiden tarina pitää myöskin lopetella. Eli jos on joku ongelma tai käänne niillä henkilöillä, niin ne kaikki pitää pystyä päättelemään. Ja koska meidän elokuvassa on monta sivuhenkilöä, niin meidän toi loppu, ihan sen niin kuin viimeinen loppu, on tosi pitkä, koska kaikkien niiden sivuhenkilöiden
juonen käänteet pitää pystyä jotenkin lopettelemaan. Jos ei sitä tee, niin sit se jättää katsojalle vähän semmoisen omituisen fiiliksen, että leffa oikein niin kuin lopu kunnolla tai jotain niistä hahmoista unohdettiin. Kun sitä käsikirjoitusta alkaa tekemään, niin pitää muistaa se, että mitä lupaat alussa ja esittelet ongelman, niin sen on pakko jotenkin ratketa tuolla lopussa. Mulla on jotenkin ajatuksena se runko, miten se etenee, jonka jälkeen mä alan tekemään näitä postilappuja näiden kohtausten mukaan. Ja mulla on yleensä niin, että jos on joku semmoinen kohtausrunko, niin ne menee tälleen alaspäin. Eli käynnistävä kohtaus ja sitten sen jälkeiset asiat, mitkä jotenkin liittyy siihen kokonaisuuteen, niin sitten mä kirjoitan ne tälleen alaspäin ja sitten kun täältä jotenkin päästään eteenpäin, niin sitten se muodostaa uuden ja sitten ne jatkuu tälleen alaspäin. Ja täältä päästään taas ylöspäin ja sitten voi olla niinku yhden kahden lapun kohtauksia myöskin. Ja näihin kohtauksiin, siinä on tässä postilappuvaiheessa, niin mä kirjoitan vaan suurin piirtein, mitä niissä kohtauksissa tapahtuu. Eli Ville on juhlimassa fuusiota, on tuossa ensimmäisessä lapussa, jonka jälkeen sit mä saatan kirjoittaa muutamalla ranskalaiselle viivalle, että mitä siinä tulisi tapahtua, jotta me päästään eteenpäin. Sitten Ville ja Jori keskustelee niistä rahoista ja mitä ne tekee ja mikä on se lupaus. Ja mihin se sitten johtaa, ne menee tämän yhden meidän oleellisen päähenkilön, sivuhenkilö tosin, mutta keskeisessä osassa, eli Mehmedin luo, joka on pizzeriassa, ja se pizzeria sitten muodostaa oman kokonaisuutensa. Ja näin toi niin kun kokonaisuus hahmottuu, ja toi on loppujen lopuksi, kun sitä on miettinyt sitä leffan rakennetta ja runkoa, tietenkin mielessään, lenkillä ja saunassa ja nukkumaan mennessä ja autoillessa ja kaikkea muuta, niin sitten toi postilappurunko syntyy loppujen lopuksi aika nopeasti. Et mun tapauksessa nyt toi Pohjolan satoa, sen juonen kulku ehkä syntyi 3. päivässä, 4. päivässä, eikä ne ollut ihan niin kuin 8 tunnin päiviä. Sitten on niin kuin tärkeää muistaa siinä, että kun tekee niitä postilappuja, niin ystäväni A.J. Annila on niin kuin lanseerannut tällaisen termin, että kohtausten pitäisi kaatua eteenpäin. Ja se tarkoittaa sitä, että niissä kohtauksissa pitäisi olla joku toiminta, joka vie niitä näyttelijöitä jatkuvasti eteenpäin. Ja kun se kohtaus loppuu, niin pitää olla peruste, minkä takia tulee seuraava kohtaus. Ja kun tehdään noita niin kuin runkoja ja rakenteita, niin pitää aina muistaa se, että se kohtaus, se on niin kuin syy ja seuraus. Ja siinä aina pitää olla joku aikomus ja joku este. On vähän vaikea selittää, mutta niissä kohtauksissa just se aikomus ja este on helppo käyttää siis road movien rakennetta. Eli road movieissa on piste A ja piste B ja pitää päähenkilö tekee matkan. Ja itsessään me tehdään joka päivä matkoja niin kuin raitiovaunulla tai autolla tai junalla. Niin itse siinä ei ole mitään. Me mennään junaan, sitten se matka menee tonne noin, mihin ollaan menossakaan, sitten me päästään perille. Ja se itsessään ei riitä elokuvaan, vaan ainoastaan ne esteet riittää siihen elokuvaan. Ja mitä enemmän pystyy kirjoittamaan esteitä, mielikuvituksellisia esteitä, sitä parempi road movie siitä syntyy. Sen jälkeen, kun nuo postilaput on saatu tuonne loppuun asti, on joku hahmotelma siitä elokuvasta, mitä siinä tapahtuu, niin sen jälkeen mä kirjoitan se dialogi. Ja dialogin kirjoittaminen on se voi olla välillä hidasta ja vaikeaa, mutta pääsääntöisesti se on suhteellisen helppoa sen jälkeen, kun toi kokonaisrakenne on syntynyt. Eli me tiedetään, mitä niissä kohtauksissa pitäisi tulla tapahtumaan ja miten ne näyttelijät ja ihmiset, päähenkilöt vie sitä tarinaa eteenpäin. Ja dialogin kirjoittamista ei ole tietenkään mitään niin kuin oikeaa ja väärää tapaa tehdä. Ja mä itse, kun tekee sitä tekstiä ja dialogia, niin mä kyllä blokkaan tosi paljon oikeasta elämästä, omasta ystäväpiiristä, sanontoja ja tekoja ja niin kuin ajatuksia, jotain läppiä, mitä on kuullut, niin kyllä mä ne pyrin laittamaan sit noihin käsikirjoituksiin. Eikä se tarkoita sitä, että ne nyt suorastaan olisi esikuvia ne hahmot.
Mutta monesti helpottaa, kun niitä hahmoja miettii, niin sitten niille miettii jotain oikean elämän verrokkeja, jotain kohteita. Koska niitä hahmoja on huomattavasti helpompi kirjoittaa, kun tietää, että minkälaisia tyyppejä ne on. Ja miten ne voisi ratkaista tai toimia niissä tilanteissa ja asioissa. Tai mua se ainakin auttaa, kun mä mietin oikeasta elämästä, ystäväpiiristä tai sitten ihan julkisista. Tai ne voi olla Amerikan presidenttejä tai jotain vastaavia niiden luonteenpiirteitä, että miten ne käyttäytyisi tässä tarinassa, jos ne olisivat mukana. Sitten siitä dialogin kestosta halusin sen sanoa, että optimaalinen käsikirjoitushan on kutakuinkin se 90 minuuttia tai 90 sivua. Ja yksi sivuhan käsikirjoituksessa vastaa yhtä minuuttia valmista elokuvaa. Se ei aina ihan tietenkään mene yksi yhteen, mutta pääsääntöisesti se kutakuinkin toimii se sivumäärä versus elokuvan kesto. Ja tämmöinen 90 minuuttia, 100 minuuttia kotimaisen elokuvan kesto on mun mielestä, se on aika hyvä. Sitten käsikirjoituksessa sen jälkeen, kun toi runko on tehty, dialogi on tehty tai kun sitä dialogia kirjoitetaan, niin sitten sinne kirjoitetaan parenteesti. Ja mä en oikein tykkää niistä parenteista sen takia, että ne antaa sille lukijalleen, saattaa antaa väärän mielikuvan siitä kohtauksen sisällöstä. Joten mä pyrin jättämään aika maltilliset parenteiset. Sen haittapuoli on tietenkin se, että silloin kun niitä parenteisia on vähäsen, niin ulkopuolisille ihmisille ei synny oikein mitään käsitystä siitä elokuvasta. Ja se on, mä myönnän, että se on vähän ongelma meidän tapauksessa, mutta mä itse ajattelen niin, että se käsikirjoitus on sitten kuitenkin näyttelijän muistilappu niihin kuvauksiin. Eli se on se repliikki, hän rakentaa sen roolin sillä tavalla, miten rakentaakaan, ja siellä on ainoastaan se käsikirjoitukselle hänelle ne muistikohdat siihen tekstiin, mitä pitäisi pystyä sanoa. Sitten sen jälkeen, kun se dialogi on kirjoitettu, niin nythän sit se kysyy pokkaa. Se kysyy pokkaa todella paljon, että uskaltaa antaa sen käsikirjoituksen mahdollisimman monen ihmisen luettavaksi. Koska mitä useampi ihminen se lukee, niin sieltä tulee myöskin sitä palautetta, että ei ymmärrä tätä kohtaa ja onko tämä kohtaus ihan tarpeellinen. Sitten myöskin ulkopuoliset osaa sanoa sen, että onko joku sivujuoni täysin turha. Ja Pohjolan sadossa on just käynyt niin, pyysin ystäväni Mike Pohjolaa lukemaan sen tekstin ja hän antoi aika todella rehellisen ja hyvän analyysin siitä meidän sisällöstä. Ja hän heti sanoi, että on ihan hirveästi henkilöhahmoja. Ja sanoi, että voitko yhdistää näitä ihmisiä tai jättää jotain pois. Ja se oli niin kuin hyvä, sinne tietenkin jäi aika paljon ihmisiä, mutta siellä oli vielä enemmän siinä alkuperäisessä käsikirjoituksessa. Ja mä jätin niitä pois, koska mä tajusin sen niin kuin ulkopuolisen ihmisen kommentin perusteella, että ne hahmot vaan niin kuin syvensi sitä henkilöhahmoja. Mun ei loppujen lopuksi tuonut siihen päätarinaan mitään. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että se henkilöhahmo on loppujen lopuksi aika turha. Eli neuvoja kannattaa kuunnella, mutta niitä ei tarvitse totella. Jos ne ei itsestä tunnu hyvältä, niin ei niitä silloin kannata tehdä. Et tekee just semmoiset päätökset, mitkä itsestään tuntuu hyvältä. Sitten tuohon käsikirjoittamiseen liittyen, niin sitten kun se dialogi on valmis ja se on luettu jo moneen otteeseen, ollaan ihan varmoja siitä, että nyt tämä on tosi hyvä, että tämä on se leffa, se teksti, mikä me tehdään elokuvaksi. Niin sen jälkeen se pitää vielä tehdä tämmöiseksi kuvauskäsikirjoitukseksi. Ja kuvauskäsikirjoitus tarkoittaa sitä, että jokaiselle kohtaukselle pitää luoda joku nimi. Hyvin yksinkertaisia lauseita, jotka kertoo sen, mitä se kohtaus suurin piirtein sisältää. Ja tämä on sen takia tärkeää, että kun aletaan tekemään aikataulua, ja se tehdään tietenkin aikataulutusohjelmalla, niin sitten ne tiedot siitä, mitä siihen käsikirjoitukseen on laitettu, siirtyy siihen aikataulutusohjelmaan, kuten myöskin se, että se antaa sille otsikolle tai kohtaukselle jonkun otsikon, ja kun ne on siinä järjestyksessä, niin sitä on huomattavasti helpompi
käsitellä niitä kohtauksia siinä aikataulutusohjelmassa, kun niillä on joku nimi. Sitten se niin kuin ymmärtää ja muistaa, mikä tämä juttu oli. Sitten kaikkein tärkein asia independent-tekijälle on siis se, että käsikirjoitusta ei kirjoiteta Wordillä, ei Pagesillä, ei OpenOfficella eikä millään muulla vastaavalla tekstinkäsittelyohjelmalla. Käsikirjoitus kirjoitetaan aina käsikirjoitusohjelmalla. Ja niitä on siis monia tietenkin saatavilla. Pari on niin kuin vakiintunut. Suurin osa, nyt voin puhua käsikirjoituskollegoista, niin käyttää semmoista Movie Magicin ScreenWriter-nimistä ohjelmaa. Se on tosi hyvä, se on tosi vanha, sitä on käytetty pitkään. Mä joudun sitten etsimään toisen ohjelman itselleen, joka oli nimeltään Final Draft. Ja tuossa Final Draftissa on semmoinen hyvä ja hieno ominaisuus, että mä en myöskään tarvittanut enää tämmöistä postilappuseinää, jonka mä nyt aikaisemmin olen tehnyt jokin ikkunaan tai kaapin seinään. Että siellä on itsessään jo semmoinen, se on semmoinen moodboard-tyyppinen, mihin voi rakentaa tuommoisen postilappuaikajanan. Ja se helpotti ainakin sitä omaa tekemistä. Mutta siis, seuraava osa käsitteleekin tuota esituotantoa ja aikataulutusta. Joten lyhyet infot tuosta käsikirjoittamisesta oli siis tässä. Ensi video. Moro!